10 minuuttia. Saa aloittaa. Maratonien valmentaja Timo Leskinen, aika vaiderikas ottelu nähtiin täällä Kokkolassa. Ottelu päättyi sitten lopulta 10-7 Nibakosille, mutta numerot vääristelee, koska pari viimeistä meni teidän tyhjään maaliin. Ensimmäinen erä, ette te nyt huonosti pelannut, mutta Nibakos teki avauserään aika hyvällä prosentilla maalit. Kyllä mä sanoisin, että me pelattiin ensimmäinen erä huonosti, kun vertaa sitten kahta seuraavaa erää. Että siinä tuli virheitä. En tiedä, oltiinko taas sitten pussissa jalkoinemme, että iltapeli 7:00. Varmaan monta kertaa kuullut täällä vierasjoukkoilta, kun pelaamassa, että varmasti vaikuttaa sekin, että lähdetään aikaisin Seinäjoelta tänne ajelemaan. No 5-1 ensimmäinen erä Nibakosille. Mitäs pukuhuoneessa puhuttiin ensimmäisellä erätavalla, koska ihan erinäköinen joukkue tuli teidän puolelta kentälle toiseen erään? Ei, me vähän yksinkertaisettiin peliä, että lähdettiin pelaamaan tietyllä tavalla ja se onnistui, että tehtiin nämä muutokset ja näytti ainakin auttavat, että noustiin, että voitettiinko me sitten toinen erä 5-1, että ei mitään kummempaa ollut. No siinä tosiaan menitte jo maalin johtoon, 6-5 johditte, sitten Nibakos teki semmoisen pukukoppimaalin siihen vähän ennen toista erätaukoa, mutta kokonaisuudessaan olihan teillä sen toisen erään niin reilusti enempäänkin saumoja, että paremmalla viimeistelyllä ja tuurilla ne olisi voinut olla selvemmätkin numerot teille siinä vaiheessa. Kyllä tuntuu, että meillä on alkukaudesta pomppinut pallokaa yhtä, että naapurille pomppii koko ajan, että meillä ei niin hyvää tuuriakaan, mutta toki hyville joukkueille aina pomppii, mutta tällä kertaa myös hyvälle joukkueelle ei pomppi. Näin, eli tiukkaa kovaa vääntöä kolmas erä, niin se olisi periaatteessa voinut kääntyä kuinka päin tahansa, että Nibakos meni sinne johtoon, että tulitte takaa rinnalle, mutta tällä kertaa Nibakos sitten oli ehkä pikkusen parempi, vai oliko? Mä en sanoisi, että Nibakos oli parempi. Mä luulen, että sen verran pitää ottaa tuomarilinjasta tähän väliin, kun päätetään, että Nibakos on parempi. Että mun mielestä se ei ollut aivan tasapuolinen, silleen pieniä rikkeitä, esimerkiksi viimeinen tai se ensimmäinen tyhjiin, niin meidän kaveria lyödään lapaan, ei vihelletä. Niin tämmöisiä pieniä, mutta totta kai kaikki propsit Nibakokselle, että ne voitti peli ja sillä selvää tästä jatkuu. Niin peli on täynnä pieniä asioita. Kyllä. Sitten tällä kertaa sitten ne kääntyi vähän teitä vastaan. Kyllä, juurikin näin. No millä mietteillä Maailmattomat on lähtenyt tähän uuteen alkaneeseen kauteen? Mikä on teidän tavoite? Meillä on semmoinen tavoite, että me lähdetään taistelemaan noista kärkisijoista, että vedetäänkö se siihen 1-4. Neljätä hankala alkukausi on ollut, mutta tällä pelillä, mitä nyt esitettiin kaksi viimeistä erää, niin varmasti noustaan. Ei muuta kuin päätä pystyy ja uutta matoa koukkuun ja menestystä tuleviin peleihin. Kiitos.